tervehdys. Tällä kertaa on takakeljossa. Kiitos vaan Ollille kyydistä. Lähin suoraan töiden jälkeen liikkeelle ja tästä nyt kuljen Sallaajärven Aarnialueen poikki. Täällä en aikaisemmin ole ollut. Ja tästä viikonlopun aikana etenee sitten kotiin päin. Mutta lähdetään liikkeelle ja katsotaan minkälainen on Sallaajärven Aarnialue. Metsä on jo todella hiljainen. Eli nyt on elokuun 8. päiväkö nyt on. Linnut ei enää laula sillä lailla niin kuin kesällä. Olipahan tukala kesä. Ei paljon tullut vaellettua, kun oli tosiaan niitä 30 helteitä. Niin ei ole kovin mukava kulkea silloin. Joo, tää on hienon näköistä mehtää kyllä. Suhteellisen isoja kuusia on tässä. Kaatuneita puitakin jonkin verran. Joo, tämähän on aika pieni alue tää Sallaajärven Aarnialue, mutta mukava tämmöiselle päiväpistäytymiselle. Ja jos sieniä tykkää poimia, niin luulisin, että täältä vaikka kanttarelle ja voi löytyä ihan hyvin. Siinä oli tikka. Lieniköhän nuori käpytikka, niin mä olettaisin. Mikä se siellä tikittää? Lieneekö siinä tikan pesä? Ei näy mitään lintua, mutta kovaa piipitis kuuluu. En tiedä mikä se on. Mä en noita linnun ääniä niin tunnista. En osaa sanoa. Ahomansikat on jo kypsiä. Hyviä. Nyt on tuo suojelualue jäänyt taakse, eli ollaan suojelualueen ulkopuolella. Tästä nyt jatkan matkaa polkuja seuraten ja ajattelin käydä tuossa Soidenlammella pyörähtää. En ole siinäkään käynyt koskaan. Käynpä kahtamasta minkä näköinen se on. Keli on nyt hyvää kulkea. Suunnilleen 20 astetta lämmintä ja kaunis keli. Ei ole liian kuuma, eikä ole yhtään kylmä. Mutta jatketaanpas kohti Soidenlampea. Siinä on tuommoista vanhaa kiviaitaakin. Onko täällä joskus liian jotain peltoja sitten ollut? En tiedä. Vadelmatkin on kypsiä. Tässähän saa matkalla koko ajan vähän evästä. Tuossa tuli vähän matkaa tämmöistä hiekkatietä pitkin. Nyt on taas täällä poluilla. Tämäkin näkyy olevan maakuntauran reitistöä ilmeisesti. Ainakin noita sinisiä maalimerkkejä ja lippuja on tuolla siellä täällä. Tästä on nyt joku, olisiko tästä ehkä pari kilsaa sinne Soidenlammelle vai kilometri. En tiedä. On hyviä. Joo, näähän on mukavia tämmöistä lähireitistötkin. Tämmösiä, että ei tarvi matkoihin rahaa laittaa ja helppo tulla. Ja voi tehdä tämmösen, että jos vaan kyydin saa johonkin, niin tämmösen vaelluksen, että vaeltelee sitten kotiin päin. Sehän se on mukava, kun omiin jaloin pääsee sitten kotiin ovelle. On oma fiiliksensä semmoisessa vaeltamisessa.
Onhan täällä mustikoitakin. Oikein hyviä. Isoja mollukoita. Tämähän onkin vähän isompi polo kuin mä arvasinkaan. Tämähän on ihan tämmönen valaistu joku kuntorata. Ei tässä polkuja pitkin näköjään mentykään. No, kyllä tässä vielä polkuja tulee. No, täällä on näköjään hyvin merkattu nuo lenkit. On vaikka minkä näköistä reittiä täällä. On 15 kilometriä ja 8 kilometriä. Ja tää on tää Soidenlamme lenkki 4 kilometriä. On Jyväskylä vissiin panostanut vähän tuohon ulkoiluhommaan. En tiedä kauanko nuo on ollut tuolla, mutta näyttää sitä aika uusia kylttejä. Noniin. Siellähän se Soidenlampi jo siintää. Oikein nätin näköinen metsälampi. Tässähän saattaisi olla vaikka haukea ja ahventakin. Täytyypä katsella tuolta kalastusrajoitus, että onko tässä mitään kieltoja. Tulin joku kerta kokeilemaan vähän uistimen kanssa. No nyt minä asuin oikein kulta-aarteelle. Hilloja. Ai että. Onpa jännä, että ei ole kukaan tästä poiminut, vaikka on ihan polkujen vieressä. Ja on kypsiä ja on hyviä. On oikeeta luonnon omaa ravinnetta. Jatketaan matkaa välillä, niin päästään joskus perillekin. Pidetään pieni paussi. Jaha, taas uusi marjalaji. Onpas täällä kyllä näitä marjoja. Eli tällä kertaa juolukka. On mustikan näköinen, mutta tää on juolukka. Olipas ikävä yllätys luontopolulla. Täällä on mennyt harvesteri. Minäpäs käännynkin takaisin. Menen tuolta toista reittiä kolmisoppiselle. Tää on varmaan nykyään niin vähän kuljettu, että tää on ihan kasvanut umpeen. Ei viitti tonne heinikkoon lähteä, kun siellä on niitä punkkeja niin kauheasti. Mutta mennään toista reittiä tonne kolmisoppiselle. Siinäpä on jännän näköinen haavan pinna. Mikä lie? Jäkälä. Ihan tuommoista valkoista niin kuin olisi maalattu. Eiköhän tuo joku sieni tai joku jäkälä ole. Joo, olipas se tosiaan umpeen kasvanut. Tämän reitin mä oon monta kertaa kävellyt kyllä. Tää on semmonen lyhkäinen luontopolku. Lähtee siitä Ladunmajan parkkipaikan tien toiselta puolelta. Joo, ei viihtinyt lähteä sinne meikäläistä korkeampaa heinää. Niin mä ajattelin, että käännytään takaisin. Mennään tuota helpompaa reittiä. Mennään tuosta yhden laavu ohi. Jos siinä vielä laavu on. Kyllä se kartassa ainakin näkyy, että on laavu, mutta katsotaanpa. Kyllähän siinä laavu vielä paikallaan on. Nyt en jää tähän istuskelemaan, vaan jatkan tuosta polkua seuraten. Siinä olikin laavulla porukkaa ja tuleet, niin enpä jäänyt häirittämään. Jatkan vähän matkaa ja katon tosta jostakin rauhasalla telttapaikan itselleni. Vähän on tiheen näköistä mehtää. Saa nähdä mihin täällä teltassa. No, jos liian hurjaksi käy maasto, niin minä jatkan suoraan Keljonkankaalle ja pujautan siellä jonnekin sopivaan mehtään. Siellä on vähän tutumpia mehtiä. Mutta katsotaanpa löytyisikö.
seuraan tämmöstä. Tää on periaatteessa niinku hiekkatietä kävelisi. Mutta minäpäs yritän löytää leiripaikan. Niin jos ei löydy, niin jatketaanpa Keljonkankaalle sitten. Löytyhän täältä tämmöstä sen näköistä mettää, että saattaisi jopa teltan saada. Aika tiheetä on, mutta josko täältä joku paikka löytyisi. Eli tuolla menee tiheikän takana menee se kuntopolku Keljonkankaalle. Joo, minäpäs etin telttapaikan ja sitten olisi aika tehdä vähän ruokaa. Melkein 10 kilsaa on tänään tultu. En viihtinyt tosiaan siihen ladunmajan viereen jää, kun siinä tuntui sitä porukkaa olevan. Minäpäs kahtelen telttapaikan, niin ruvetaan sitten ruoanlaittoon. Jes. Tässä kai se oli tämä yön pesäpaikka. Eli mä oon tosi lähellä tuota kuntopolkua, mutta tää on niin hyvän tiheää mehtää, että tässä on täysin näkösuojassa. Ja on niin tiheää mehtää, että tuskin kukaan tulee kovin häiritsemään. Tuossa olisi vähän matkan päässä lampikin, mutta se on noita istutuslampia. Huhtalan lammet on siinä aika lähellä, niin en viitti sinnekään päin mennä. Tähän minä pistän teltan pystyyn ja sitten voi ruveta vaikka ruokaa laittamaan. Tehdäänpäs näin. Siinähän se on teltta pystyssä. Suhteellisen hyvältä vaikutti paikka. Ainakin kohtalaisen tasaan. Tämähän on samalla vähän niinku stealth campingia, eli mähän on ihan tässä kuntoradan vieressä. Mäpäs vaikka näytän kartasta, millä kohdalla minun teltta on. Niin. Mutta tää on niin tiheä mehtä, että ei taatusti huomaa tuolta kuntoradan puolelta, että minä on täällä. Mä oon vähän niinku kukkulan takana, että se menee tuolla kukkulan toisella puolella se kuntorata. Kello on kohta 6, eli vois kyllä ruokaa ruveta laittamaan. Nälkä rupeaa jo vähän olemaan, vaikka tuossa marjoja melkoisesti matkalla söinkin. Nää olisi pippurinen lihapata. Maistetaanpa se pippurista lihapataa. No kyllä tällä nälkänsä sammuttaa. Vähän tommonen teollisen makuinen, mutta haitan eikö tuo mitään. Iltapala on syöty. Savut poltin piipusta ja teet join. Ja tuossa ihmettelin, kun kannossa kasvaa kasveja, niin oli veikeän näköinen kanto. Ja kääpiä kävin kahtelemassa ja semmoista vänkyräistä puuta ihmettelin. Eipä mitään, tässä ollaan aika lähellä tietä. Kuuluu äänet aika hyvin, mutta ei anneta se häiritä. Joo, tältä illalta ei sen kummosempaa. Minä tuossa hetken päästä könyän telttaan ja käyn sitten yöunille, niin jatketaanhan tästä huomenna. Eli huomenna vetästään tuo tiheikön läpi tuosta takaisin sinne kuntopolulle ja siitä Keljonkankaalle ja siitä täydennystä kaupasta ja sitten jatketaan matkaa. Ei mitään, jatketaan huomenna. Huomenta päivää. Aamupalat on syöty. Varusteet on pakattu rinkkaa. Nyt lähden tästä liikkeelle. Eli viime yö olin tässä ihan kuntopolun vieressä. Tuossa on niin tiheä tuo mehtä tuossa kuntopolun reunassa, että arvelin, että siitä tuskin kukaan tänne eksyy ja eipä tänne kyllä eksynytkään. Itestä se on mukavaa tuo. Siinä on semmoinen oma vibaansa tuossa, että kun majoittuu näin lähellä jotain polkua, niin siitä voi kulkea kymmeniä ihmisiä ohi ja niillä ei ole aavistustakaan, että tämmönen rölli on sillä teltassa möhöttää. Mutta joo, tästä nyt suunnistan tuohon kuntopolulle ja siitä sitten Keljonkankaalle. Siinä käyn kaupassa. Hain jonkun purilaisen illaksi ja jonkun suklaapatukan tuohon matkalle ja vähän vettä täydennän kanssa siinä. Hyvin on riittänyt. 1,5 litraa melkein on vielä jäljellä. 3 litraa oli lähtiessä. Jes, ei muuta kuin matkaa vaan. Minä pistän kameran siinä asfalttitiellä piiloon ja jatketaan sieltä poluilta sitten taas matkaa. Noniin, polulla ollaan. Elikkä tuossa synkeässä metässä yöni vieti. Tästä on varmaan juossut aamulenkkiläisiä kymmeniä ohi.
Täällä sitä mennään taas. Eli tulin tuosta vanhalta Nelostieltä ja tämmöiselle moottorikelkkareitille. Tässä menee polku, niin tätä voimalinjaa pitkin jonkin matkaa kulje ja sitten taas seuraaville poluille. Jes. Vadelmia on tuossa matkalla ollut ja mustikoita aika paljon. Lämmintä on. Kävin siinä kaupassa tosiaan pistäytyin. Otin vähän vettä ja vissyä ja suklaata ja hampurilaisen. Saapahan kohta syödä sitten kun leiriin pääsee. Mutta nyt jalakaa toisen eteen. Onpa iso ötökkä. Mikä lie? No nyt on moottorikelkan uralta päästy pois. Seuraan nyt tämmöstä polkua ja sinne Raudanjärven kupeeseen ajattelin leirin pistää. Katsotaanpa löydänkö mä polkuni sinne. Sinne pitäisi pieni polku mennä, mutta se on hirveän vaikea havaita. Menee se umpi mehtä suunnistuksenakin, jos ei polkua löydy. Aika lämmin keli on kyllä. En tiedä. Varmasti yli 20 astetta, mutta onhan se mukavampi, että on vähän lämmintä, kun on hirveän kylmä. Täällähän näköjään tulipaikkakin. Tuohan ei mikään virallinen tulipaikka ole. Siihen ei niinku lupaa ole tulia laittaa. Joo, tästä en minä sitä polkua löytänyt. Tästä mä etenen tiheen mehtän läpi. Katsotaan, löydänkö mä perille, minne on tarkoitus löytää. Löysinhän minä perille. Tähän minun oli tarkoituskin tulla. Eli tässä on tämmönen kallio, missä on hyvä istuskella ja tehdä ruokaa. Ja tähän johonkin saa teltakin jo. Jes. Nyt vaan teltta pystyy ja sitten ruoan laitto. Siinä on teltta pystyssä. Pistän vielä makuualustan valmiiksi ja nukkumavaatteet, niin minäpäs aloitan sitten ruoan laiton. Se oli semmonen 8 kilsa vähän päälle. Tämähän on semmonen reitti, että tämähän kävelisi yhdessä päivässä ihan hyvin. Mutta minusta se on hauskempaa, että käyttää tämän viikonlopun siihen. Niin ei sitä aina tarvi ultra juosta näitä reittejä. Sulatetaan vielä tuo juusto, niin katsotaanpa. No sehän sopii siihen hienosti. Hyvin toimi juuston sulatuskupuna tuo kattila. No niin, maistetaan. Siinä olisi retkiburgeri. Katsotaanpa miltä se maistuu. Eihän tuo nyt kummoselta näytä, kun ei ole tomaattia eikä suolakurkkua. Mutta varmasti näissä oloissa aivan kelpo burgeri. No, testataan. No aivan on hyvä. Joo, ei mitään. Minä hotkasen burgerin ja taidan vähän syö jälkiruoksi mustikoita. Sitten vaan möllöttelen täällä ja kuuntelen hiljaisuutta. Näin se menee, näin se menee. Nyt on burgeri syöty ja savut poltettu. Ajattelin, että mäpäs lähden vähän käppäilemään tähän ympäristöön, kahtomaan valmiiksi. Huomenna aamupalaksi keräis vaikka mustikoita puuron kanssa. Tässä on mukavan näköisiä paikkoja. On jäkälää, on tämmösiä jäkäläisiä kallioita jonkin verran. Tommosia kallioseinämiä. Mikäs täällä ollessa? Tää on yllättävän rauhassa paikka, vaikka tuossa on tuo Raudanjärvi ihan vieressä. Niin ihmiset pysyy siellä, ne ei tänne kapua tänne rinteeseen juuri. Joo, mutta minäpäs käppäilen ja kahtelen. Tuolla näkyy yksi pahkakin olevan koivussa. On niin korkealla, että olisi vaikea irrottaa. Paljon on pölyttäjiä, näkyvät noissa Kanervan kukissa nuo kimalaiset viihtyvät.
Tuossa oli jännän näköinen hämähäkki, tuommoinen keltaista oli siellä. En tiedä sainko kuvattua silleen, että näkyy hankala taivasta vasten se harmaan tuohon. Mutta hienon näköistä paikkaahan tää on. Tosi lähellä, ei tarvi lähteä mihinkään satojen kilsojen päähän. On kaiken näköistä nähtävää, on jännän näköisiä jäkälää tuossa kivessä, on kuin joku labyrintti. Linnutkin pientä ääntä pitää. Jotain pikkulintuja näkyy olevan. Ja korppi tuosta välillä ohi lentelee. Mutta eihän siinä, minä möllöttelen ja täytyy vielä iltaruoka sitten tuossa tehdä. Mulla yksi ruokapussi on vielä mukana ihan sitä varten. Niin pannaan se tulille tuossa illemmalla. Tässä kaikki tältä illalta. Jatketaanhan huomenna vielä kotia kohti seikkailut. Öitä. Huomenta. Yö meni mukavasti. Oli just sopiva lämpö nukkua. Ei ollut kylmä, ei ollut kuuma. Ei satanut eikä tuullut kovasti. Korppi tässä piti meteliä yölle. Muuten ihan hiljasta oli. Nyt minä ajattelin, että pistä aamupuurot tulemaan ja sillä välin kun puuro hautuu tuolla potkousissa, niin keräilen mustikoita kuksallisen tuohon aamupalaan. Näin toimitaan. Lähdetään sitten liikkeelle kotia kohti. Onhan täällä ja isoja on kuin mitkä. Siinä ei kauan nokka tuhissu. Kuksallinen mustikoita. Nyt aamupalalle. Tämän takia tuolla saa olla ihan rauhassa tuolla Raudajärviönmäen lähellä. Tää on tosiaan tiheetä ja soista. Järvi on tossa ihan kiveenheiton päässä, mutta sitä ei täältä vielä edes näe. Eiköhän me tästä läpi päästä. Täällähän on kihokkiakin. Ja variksenmarjaa. Hyvä tommonen oikein mehukas marja. Tästä kävelen nyt vaan tän ympäri. Toiselle puolelle. Nousen tonne rinteeseen ja ylitän ton mäen. Sitten ollaankin jo aika lähellä kotiin. Tämähän täällä on tapahtunut. Siinä on jonkun kalsarit ja toinen sukka. Olisiko sitten tullut niin isoa kalaa, että kun se riuhtas, niin ukko lähti tonne johkaan ja jäljelle jäi vaan kalsarit ja toinen sukka. En tiedä, en viitti nyt kerätä kenenkään kalsareita matkaani. Siinäpä oli minun viikonlopun vaellus. Eli tällä kertaa oli tämmönen lähimetsiä ja polkuja ja kuntoratojakin. Niistä en tiennyt, että siellä noin valaistut ladut on. Mutta mikä se siellä kulkiessa? Itelle se on pääasia, että saa luonnossa olla. Niin se on se koko homman niin kuin juju tässä. Ja tuossa viikonlopussa niin siinä ehtii kyllä mieli levätä, vaikka olisikin lähiluonnossa. Tästä on 2 kilometriä suunnilleen kotiin, niin pikkuhiljaa sinne käppäilen tästä polkuja pitkin. Lähiretkeily, lähivaellus. Suosittelen. Ei maksa juuri mitään. Tietysti ruuat mitä otat, niin nehän ne maksaa, mutta muuten ei nuo kuljetukset. No, täytyy työkaveri Ollille viedä joku pieni pullo vaikka tästä kyydistä palkaksi tai kysyä, että haluaako rahana. Niin. Mutta linja-autollakin olisi päässyt
13 muistaakseni menee sinne Takakelion suuntaan. Niin niissä vaan taisi olla ne ajat vähän semmosia, että ei olisi itselle sopinut se linja-auto. Oli hauskaa. Marjoja oli paljon. Useita marjalajeja maistoa, eli mustikkaa, hillaa, punaviinimarjaa, variksen marjaa, juolukkaa, vadelmaa, ahomansikkaa. Siinäpä ne taisi olla. Viikonloppuna varmaan viikon päästä lähdetään lasten kanssa poimimaan mustikoita. Niitä varmaan vielä on. Tässä oli tämä reissu. Minä lähden kotiin ja huomenna töihin. Katellaan seuraavilla reissuilla ja pistä ihmeessä kanava tilaukseen ja yläpeukkua tulemaan ja kommenttejakin saa jättää. Seuraavaan kertaan vaan. Moro!